Mä tarvitsin uusia kuvia mun blogiin. Et voisit sä mitenkään auttaa siinä? Totta kai mä voin. Mä pyysin hymyä, en irvistystä. Ei, anna vähän armoa. Me ollaan raikat kuvaukset. Sä et tosiaan sovi Järviahojen joukkoon. No se onkin ainut asia, mistä me ollaan kaikki samaa mieltä. C-More alkuperäissarja Rantabaari. Tuplajaksot lauantaisin 8:00 Subilla. Katso vaikka heti MTV-palvelussa.